Kolauta se jo. Aamiainen on pöydässä. Lasi Teki niin, että hän pani aina märkää paperia lasin kummallekin puolelle, ennen kuin isä. Ei kai lasia tarvitse ihan heti pienelle. Ei, tehdään se. Lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Ei. Siitä syntyy vain ikäviä sirpaleita, jotka voi saada jalkaan. Niin kai. Aamiainen on pöydässä. Laumit. No kun minun pitäisi särkeä lasi 6 pienempään osaan. Kolauta se jotakin terävää. Ei. Nerokas. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Pöydässä. Lasi pitäisi jakaa 6 osaan. Miten voi... Ennen kuin iski siitä vasaraan. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti tiesi. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Ei, tehdään se vasta aamiaisen jälkeen. Teki niin, että hän pani aina märkää paperia lasin kummallekin puolelle, ennen kuin iski siitä vasaraan. Aamiaisen jälkeen. Joo. Heittää mitään pois. Mitä sinä tuumit? No kun minun pitäisi särkeä lasi 6 pienempään osaan. Kolauta se jotakin terävää. Ei. Siitä syntyy vain... Sinä tuumit. No kun minun pitäisi särkeä lasi 6 pienempään Kun iski siitä vasaraan. aamiaisen jälkeen. Joo. Heittää mitään pois. Mitä sinä tuumit? No kun minun pitäisi särkeä lasi 6 osaan. Kolauta silmästä. Isoäiti teki niin, että hän pani aina märkää paperia lasin kummallekin puolelle, ennen kuin iski siitä vasaraan. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti tiesi. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Ei, tehdään se vasta aamiaisen jälkeen. Joo. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut... Jotta voi saada jalkansa. Niin kai. Aamiainen on pöydässä. Lasi pitäisi jakaa 6 osaan. Miten voi välttää sivuja lentelemästä? Isoäiti teki niin, että hän pani aina märkää paperia lasin kummallekin puolelle, ennen kuin iski siitä vasaraan. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti tiesi. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Ei, tehdään se vasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat... Pöydässä. Lasi pitäisi jakaa 6 osaan. Miten voi välttää sivuja lentelemästä? Isoäiti teki niin, että hän pani aina märkää paperia lasin kummallekin puolelle, ennen kuin iski siitä vasaraan. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti tiesi. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Ei, tehdään se vasta aamiaisen jälkeen. Joo. Heittää mitään pois. Mitä sinä tuumit? No kun minun pitäisi särkeä lasi 6 pienempään. Kolauta se jotakin terävää vasta. Ei. Siitä syntyy vain ikäviä sirpaleita, jotka voi saada jalkaan. Nerokasta. Kiusalliset lasinsilut tarttuvat märkään paperiin. Kyllä isoäiti tiesi. Ei kai lasia tarvitse ihan heti. Heittää mitään. Kolauta se jotakin terävää vasta. Ei. Siitä syntyy vain